Suurtilalliset ja suurkarjankasvattajat ovat kansanrintaman kiivaimpia vastustajia. Vaaliohjelmansa mukaisesti kansanrintaman hallitus on ottanut haltuunsa ja osittain muuttanut osuustoimintatiloiksi lähes 2000 suurtilaa, eli useita miljoonia hehtaareja. Suurtilallisten vastustus on kuitenkin päivä päivältä kiivaampaa. Suurkarjanomistajat mieluummin hävittävät karjaansa kuin myyvät lihaa kaupunkeihin. Näin on ajoittain syntynyt puutetta lihasta, tyhjät kattilat kolisivat joulukuussa Santiagossa, kun keski- ja yläluokan naiset lähtivät osana opposition hyökkäyksestä Santiagon kaduille mieltään osoittamaan, ja kotiapulaiset otettiin mukaan. Chilessä ei kielletä seinille piirtelemistä, mutta tämä merkin yhä tiuhempi ilmestyminen Santiagon kadun varsille sai monet kavahtamaan. Aseistettu Patria y Libertad, isänmaa ja vapausliike iskee jatkuvasti. Liike on avoimesti fasistinen. Kansanrintaman vastainen oppositio aloitti parhaillaan jatkuvan hyökkäyksensä yliopistolta hetkellä, jolloin yliopistoissa enemmistönä olevat kansanrintamaa kannattavat opiskelijat olivat jossakin määrin unohtaneet huolehtia korkeakoulupolitiikasta. Vasemmistolaiset opiskelijat panivat pääpainon sellaisille asioille kuin lukutaidottomuuskampanja ja yhteistyö työtä tekevän luokan kanssa. Oikeistolaisen kansallispuolueen ja kristillisdemokraattien oikeistosiiven opiskelijat valtasivat 5 tiedekuntaa, tässä oikeustieteellinen tiedekunta. Katolla hieman ristiriitaisia tunteita ohikulkiessa herättänyt juliste vallankumous ilman oikeutta on diktatuuri. Hemos acusado y seguimos haciéndolo al gobierno como un gobierno sectario, prepotente y populista. Y lo que nos parece más grave aún a los jóvenes demócratas cristianos es que el gobierno aún, llevando ya más de un año en el poder, no ha definido el camino al socialismo. Itse asiassa taistelu oli täysin poliittista, vanha latinalaisamerikkalainen käytäntö, että yliopistoa käytetään poliittisen taistelun koekenttänä toimi jälleen. Opposition pyrkimyksenä oli päästä valvomaan maan suurinta yliopistoa kiertämällä johdossa oleva niin sanottu korkein normatiivinen neuvosto, joka halusi erottaa tiedekuntavaltauksia johtaneen yliopiston oikeistolaisen rehtorin. Tämä taas yritti saada vallan siirretyksi niin sanotulle yliopistoyhteisölle, jossa hallituksen vastaisilla opettajilla oli epädemokraattisen vaalitavan mukaan enemmistö. Valtaus kesti 2 kuukautta. Vastavaltausta yrittäneet vasemmisto-opiskelijat lyötiin takaisin heittämällä rikkihappoa heidän päälleen. Este es un problema que afecta a la comunidad universitaria entera y es una pugna entre dos conceptos diferentes de universidad. Me parece extraordinariamente extraño que un conjunto de proposiciones empiece por la renuncia del rector en circunstancias que los señores consejeros que dieron la conferencia de prensa saben perfectamente bien que yo solo debo responder de mi cargo ante la comunidad universitaria que me eligió y no ante un grupo de miembros del Consejo Normativo Superior. El señor Edgardo Benninger Kausel ha provocado ya suficientes daños a los estudiantes y a la comunidad, al patrimonio y al prestigio de la Universidad de Chile. Ha instigado la división entre los universitarios, pretendiendo llevarlos a un conflicto que desborde la ley, para así autocoronarse como rey absoluto de la universidad. Basta. Los estudiantes no permitimos que usted, señor Benninger, siga usando la principal universidad del país como tubo de ensayos de la contrarrevolución fascista en Chile. Este conflicto va a terminar de inmediato. Por eso, señor Benninger, instigador jefe del caos, frente a la exigencia de los estudiantes y de la comunidad, usted debe renunciar al cargo de Andrés Bello para permitir que nuevas autoridades puedan construir una universidad creadora y fecunda que responda a las exigencias del proceso de transformaciones revolucionarias que vivimos y que trabaje en normalidad por el progreso de Chile.
Tilanne kiristyi. Sekä oikeisto että vasemmisto-opiskelijat marssivat pääkaupungin kaduilla. Tässä vasemmistolaisia. Kommunistit ja sosialistit marssivat pois keskustasta. Äärivasemmistolaiset miriläiset ja oikeisto-opiskelijat marssivat toisiaan kohti. Törmäys tapahtui katolisen yliopiston luona. Poliisit onnistuivat erottamaan osapuolet toisistaan. Oikeisto-opiskelijoiden joukkoa olivat johtamassa tunnetut keskipolven julkifasistit. Nyt korkeakoulutilanteessa on päästy jonkinlaiseen kompromissiin. Kaikki neuvostot ovat eronneet, samoin rehtori. Maaliskuussa pidetään vaalit, joiden tulosta on vaikea ennustaa. Äskeisissä parlamentin täytevaaleissa kansanrintama kärsi nimittäin tappion, joka säteilee joka puolelle. Vaaleissa oli kansanrintamaa vastassa Kansallispuolueen ja kristillisdemokraattien yhteiset ehdokkaat. Tällainen liitto solmittiin ensimmäistä kertaa Allenden valtakaudella. Koska kristillisdemokraattisessa puolueessa on eri suunnan ryhmittymiä, se ei ole aiemmin liittoutunut oikeiston kanssa. Yhdessä näillä kahdella puolueella on selvä enemmistö parlamentin molemmissa kamareissa. Tämä uusi yhteistyö on jo alkanut tuottaa tuloksia. Kansanrintamahallituksen työ on alkanut hidastua. Kristillisdemokraattisessa puolueessa on kuitenkin monia kansanedustajia, jotka eivät mielellään ole yhteistyössä oikeistolaisen kansallispuolueen kanssa. Puolueessa onkin pikkuhiljaa alkamassa hajoaminen. Kuinka suuri siitä tulee, on vielä kysymysmerkki. Puolueen hajoaminen on jo kolmas viime aikoina. Viime kesänä useita kansanedustajia erosi emäpuolueesta ja perusti uuden puolueen, jonka nimi on Kristillinen vasemmisto. Kristillisdemokraattisen puolueen viipaloitumiset ovat tapahtuneet joka kerta, kun puolueen politiikka on kääntynyt entisestään oikealle. Nyt tilanne koetaan kansanrintaman sisällä niin vakavaksi, että presidentti Allende on erottanut hallituksensa, varsinkin sen kovasti kansansuosiossa olevan sisäministerin José Toan jouduttua yhtyneen opposition hyökkäyksen maalitauluksi. Ensi viikolla muodostettavassa uudessa hallituksessa tulee hallituspohja laajenemaan entisestään. Presidentti Allendeä ja hänen kansanrintamaansa odottaa ankara Chilen poliittinen loppukesä. Sitä paitsi edellisen presidentin Eduardo Frein jättämä ulkomainen velkataakka on käymässä yhä painavammaksi. Presidentillä on kuitenkin kansanrintamapuolueiden lisäksi muitakin merkittäviä taustavoimia. Hänellä on tärkeän katolisen kirkon johdon tuki ja ennen kaikkea hän voi luottaa armeijaan, joka Chilessä on perinteisesti kunnioittanut presidentin vaalin tulosta.